Herään. Valonsäteet tulvivat sisälle pienestä ikkunasta ja värjäävät sängyn vastapäisen seinän aivan keltaiseksi. En halunnut nukkua verhot kiinni, ja miksi pitäisikään? Päästän kevään huoneeseen. Vilkaisen ulos. Huomioon vie kirkkaan sininen taivas ja valkoiset pilvet. Golfkenttä pilkottaa vaalean ruskeana sulavan lumen alta. Lintujen laulun voi kuulla sisälle asti. Pukeudun. Päälle mustat farkut, keltainen huppari ja vaaleanpunainen takki. Tennarit jalkaan ja ulos. Kivien ja hiekan ruskean harmaa sekoitus narskuu jalkojen alla kävellessäni kouluun. Pieniä vaaleanvihreitä silmuja on ilmestynyt yön aikana tien varren koivuihin. Merivesi kimaltelee kauempana laiturin takana. Varmaan toi keltainen. Leskelehdet on keltaisia ja tulee siitä semmoinen niinku kevään ensimmäinen merkki mieleen ainakin, ja aurinko ja kaikki tommonen. Vaaleanvihreä. Niitä uusia lehtiä ja ehkä ruohoja ja kaikki tämmönen, kun alkaa niinku värit tulemaan maailmaan. Niin. Meillä on myös joku oranssi, joku lämmin sävy, ja semmoinen niinku, just niinku lämpöä tavallaan tulee mieleen kevästi, ja varmaan joku niinku ehkä paasliivärit, niin semmoinen niinku kaikki kirkkaus ja värikkyys, semmoinen tavallaan herää taas sit kun kevät.